budjettiriihi meni juuri niin kuin odotettiin. Ensinnäkin vihreät nosti profiiliaan ilmastoasioissa. Toiseksi, vaikka on paras kasvuvauhti vuosikausiin, niin hallitus ottaa noin 7 miljardia lisää velkaa budjetin mukaan. Ja kolmanneksi, yllätys yllätys, työllisyystoimista päättäminen lykättiin ensi kevääseen. Kepu on ollut näreissään siitä, että vihreät teki tällaisen performanssin. Ei ole mitään syytä olla. Vihreäthän vain apinoivat sen, minkä Kepu teki kehysriihessä. Eli ensin uho, ennen riihtä, profiili nousi. Sitten riihtä vähän pitkitettiin. Sitten annettiin periksi. Ja sitten toivottiin, että tämä profiilin nosto olisi poikinut poliittisia pisteitä. Viime kehysriihessähän Annika Saarikko keskusta puhui ennen riihtä ja riihen aikana kauniisti siitä, miten velkaantuminen pitää saada kuriin. Annika muuten on Suomen poliitikoista ylivoimaisesti paras puhuja, ehkä kaikista Suomessa julkisesti esiintyvistä ihmisistä. No, kannattiko se kepunuho silloin? Kannattiko vihreiden touhu nyt? Ehkä omat joukot innostuivat, mutta ainakaan kepun kannatusta se ei vahvistanut silloin. Vahvistaako tämä, että sitten lopuksi kuitenkin saatiin suunnilleen nolla, eli tyhjä kortti, niin vahvistaako se vihreiden kannatusta, jolle heillä on hirveä tarve, koska kunnallisvaaleissa tuli pahasti turpi. No, se nähdään varmaan, miten kenttä puoluekokouksessa reagoi, ja äänestäjien reaktio nähdään sitten myöhemmin. Tästä velkaantumisesta. Kyselytunnilla Sanni Grahn-Laasonen kysyi, miten on mahdollista, että vaikka on paras kasvu vuosikausiin, talouskasvu, joka tuo tuloja ja pienentää menoja, niin silti lähes 7 miljardia alijäämä. Aivan käsittämätöntä. Ja Marin sanoi, että hallituksen talouspolitiikka on ollut onnistunutta. Ja sitten kun perussuomalaiset kyseli, että miten te laitatte näin paljon kehitysapuun, etteikö se ole muualta pois, niin Marin sanoi, että ei, kun me laitetaan satoja miljoonia myös tonne ja tänne hyvin tarkoituksiin. On se sitten vaikeeta ja vastuullista tämä Marinin hallituksen politiikka. Laitetaan velkarahaa tonne, tonne ja tonne. Onneksi kuitenkin jostain säästä poliisilta. 30-40 miljoonaa puuttuu ensi vuonna. Siis tämä on hallituksen arvovalinta. Ei mitään väliä sisäisestä turvallisuudesta, ei rikosten tutkinnasta, ei ehkäistä. Poliisilta voi säästää. No sitten ne työllisyystoimet. Kuka on yllättynyt siitä, että vaikka Kepu silloin keväällä uhos, että nyt syksyn budjettiriihessä tehdään julkista taloutta vahvistavia työllisyystoimia noin 110 miljoonalla eurolla, niin kuka on yllättynyt siitä, että ne lykättiinkin ensi kevääseen? Nyt tehtiin muuten työllisyystoimia, jotka Hesarin Muhosen mukaan heikentää julkista taloutta. Mutta jotain hyvääkin. Kotitalousvähennystä parannettiin, vaikka tämä hallitus heikensi sitä aikaisemmin. Ja opintotuen tulorajoja nostettiin, vaikka Annika Saarikko vielä heinäkuun 13. päivä Hesarissa vuonna 2019 sanoi, että hän ei tällaista hyväksy. Oppia ikä kaikki. Hyvä niin. Moi.